Me taas pelataan pelejä ja puhutaan päälle, mutta ehkä huomasittekin, että tässä on ollut pieni tauko. Minä olen tosi pii. Proffa. Tässä on ollut taukoa, kun me ollaan vähän vetäydytty pohtimaan. Ja me jatketaan itse asiassa sitä pohtimista vähän tässä samalla, mutta me puhutaan myös muusta. Ja kuten huomaatte, niin peli on jälleen Euro Truck Simulator 2, koska mulla on uusi rattiohjain. Rattiohjain maksoi enemmän kuin tuo Wii U, mikä mulla on tossa, joka muuttaa aika paljon tätä. Ja myöskin tähän on tullut kaksi lisäosaa. Tähän on tullut Skandinaavia, eli tämä on kaikki uutta aluetta. Suomea ei tietenkään ole, koska me ollaan ihan perseestä. Ja sitten on tullut myöskin Itä-Eurooppaa. Ja koska te olette nähnyt muita maisemia jo, niin mä tarkoituksella ajoin mun rekan tänne, että me voidaan ajaa pelkästään uusia maisemia. Woohoo! Jotka on tosi kehuttuja, varsinkin tuo Skandinaavia. Skandinaavissa me ei kyllä nyt vietetä kauheasti aikaa. Mutta, ja tässä on myöskin se hauska Kööpenhaminasta, onko se Helsingborg vai mihin se pitkä silta, niin tässä on myöskin mallinnettu se. Oi vitsi, mutta sä et sitä aja tietenkään. Me ei nyt ajeta sitä ikään kuin. Paskaa. Olisi ehkä pitänyt mennä, ei me oltais tonne kampeen mennessä menty tuosta, mutta noin. Näette sitten tässä samalla. Ja syy on myöskin se, että koska me nyt vähän pohditaan tämän shown suuntaa, niin. Tässä on varsin hyvä pohtia. Niin. Mutta se, mitä me opittiin, niin on se, että mä en enää pelaa, kun puhutaan. Se on yksi asia, mikä opittiin. Myöskin se, että meidän täytyy käyttää vähän enemmän aikaa ja energiaa sen miettimiseen, että mistä me puhutaan. Ja yksi mitä mietin, niin millä tavalla jengin voisi saada innostumaan ehkä enemmän, niin jos me oltaisiin vähän enemmän niin kuin puhkupeleille. Että oikeasti kerättäisiin uutisaiheita ja Niin sellaisia. joo. Mä mietin ai sillä, että puhutaan asian vierestä vai? No se tapahtuu varmasti ihan noin luonnostaankin, mutta No sitähän me lähinnä vaan ollaan oltu. Niin, mutta voisi niin kuin vähän olla. Ja mä oon miettinyt aiheita, mitä puhua tässä, niin kuin ihan oikeitakin aiheita. Ja sitten tässä on tapahtunut myöskin paljon. Tässä on ollut välissä myöskin yksi jakso, mitä me ei olla julkaistu. Aha. Se Half-Life-jakso. Aa, Koska se meni persilleen niin teknisesti kuin sisällöllisestikin. kyllä. Joten, ja siinä me käytiin teidän palautteita läpi. Joten Pitäisikö ne käydä uudestaan läpi? sun täytyy sitten ehkä jossain vaiheessa, mutta ei nyt oteta vielä paineita, vaan Joo. täytyy mennä kännykällä tonne. Mistä se mä pääsen tonne taakse? Varmaan tonne toiseen suuntaan. Niin, sitten YouTube-kanavalla lukemassa, että mitä sinne on tullut. Mutta aloitetaan kertomalla siitä, että mulla on uusi rattiohjaaja mukana päällä. Joo, ja sanotaan näin, että mä en ole mikään rattipelien ystävä, mutta vitsi, tosta saa ihan uuden tatsin pelaamiseen. Joo, mä pistin. Yksi mun suosikkipelejä on ollut tämä Codemastersin virallinen F1-pelisarja. Sitä me ei olla koskaan pelattu tässä, eikä koskaan tullakaan pelaamaan tässä, koska se vaatii niin paljon keskittymistä, että siinä oikeasti ei voi. No, voi tietysti puhua samalla, mutta ei siinä ole mitään järkeä. Kyllä. Mutta joo, mulla on tämä Logitechin lippulaivaratti G27. Maksaa tosiaan 300. Konsolinetissä se on kampissa, mutta toimii myös nettikauppana. Mä oon viime aikoina tykästynyt siihen pelikauppana ihan kauheasti. Se on pienempi kauppa, joten sitä tukee ihan mielellään. En mä oo mikään verkkokauppa tai antiverkkokauppa aktivisti, niin kuin jotkut mun kavereista on ollut ja on. Mä voisin olla, jos mulla olisi rahaa enemmän kuin laki sallii. Niin, mutta siellä usein itse asiassa, jos menee katsoo just niillä vaikka ohjainten tai konsolien hintoja, mä myös Wii Uun sieltä, niin, ne on halvempia. Niin sä puhut nyt verkkokauppa.comista vai ylipäätänsä verkkokaupoista? Mä puhun verkkokauppa.comista. Okei, no sitten. No siis mä en, no siis,
Joo, mä itse asiassa yllätyin kans siitä konsoli.netistä niin sen takia, että siellä on ihan älyttömästi retrokamaa. Älyttömästi, mutta jonkun verran. No siis on siellä aika paljon niin kuin siihen nähden, että mä luulin, että siellä on vaan uutta. Joo, siis mäkin, siellä on se semmonen kaappi, jossa on sitä tavaraa enemmänkin. Joo. Mä itse asiassa havahduin siihen vasta silloin, kun mä odottelin, kun ne haki tätä rattiohjainta tuolta varastosta. Joo, ja sit siellä on hauska puoli on siinä, että siis vanhaa uutta kamaa siellä vielä myydään. Esim. Niin kuin PSP:n niin kuin pelejä siellä myydään uutena vielä, ja sinne tulee vielä niitä. Joo, ja ne myy nyt ihan hyvää hintaa. Joo, siis meinaat halvalla vai? Niin, asiallisia hintaa. Joo, kyllä. Olet aivan oikeassa. Ja siis se oli hauska, kun mä tosiaan itse menin hakemaan ihan muuta. Ja sit siinä kattelin, että katsotaan nyt tää liike samalla läpi. Ja mä huomasin kanssa ne retrokamat siellä, ja sit mä rupesin kyselemaan, että hei, teillä on retrokamaa, että ei näin netissä kyllä lue näistä mitään. Sitten, joo, kyllä se lukee siellä. Siellä on semmoinen kohta kuin muut, ja sit siellä muut. Niin, se sitten, on vähän piilossa. Joo, vähän piilossa. No sit kyllä mä sit huomasin myöhemminkin, että se löytyi sieltä, mutta sit siellä on niinku, tosiaan siellä on muutamat muut ala. Mäkään en ole nimittäin tajunnut sitä, täytyy mennä katsoa, mitä siellä on. Ja sitten kun sieltä läräilin, niin sit sieltä tosiaan oikeasti löytyi aika paljonkin, ja se mikä musta oli aika hauska, niin siellä on, mä en tiedä onko se just nyt tossa, se taisi olla just siinä kyse, me puhumme Helsingin Kampin liikkeestä. Onko niin, se liikkeitä mullakin? Mun mielestä niillä oli useampikin. Okay. Ainakin varmaan yksi muu. Mulla oli ymmärtääkseni, että se on ketju, että se ei ole vain yksi liike. Niin Niin ne muun muassa myy sen näyte-TVn siellä. Se TV, mikä siellä on näytetöllönä siellä, niin siellä on tarkat speksit ja ne myy sen edulliseen hintaan. Se on vissiin 32-tuumainen Full HD-TV, jossa on liittimiä hyrmykkät, niin 150 ne myy siitä. Mulla on semmonen tässä, se maksoi 50. No okei, sä sait sen kaverilta. Mä sain sen tutulta. Joo, mutta siis niinku liikkeessä. Sitä vastaan, että mä korjasin sen tietokoneen, niin mä sain nostaa sen semmoiseen hintaan. Joo. Mut joo, siis mut hyvä. Siis niinku, mun mielestä se taisi olla joku Sony Bravia, että niinku, kallis niinku, merkki sinänsä. En mä tiedä, onko se siis oikeasti 150 arvoinen, mutta niinku, nopeasti katsottuna, että hetkinen liikkeestä käytettynä 150 sillä, että se on vaan ollut niinku, paikallaan päällä. Niin aika hyvä hinta. Joo, ja siis usein kun on verrannut käytettyjen pelien hintoja. Uusien pelien hinnat usein on vähän, ne on silleen niinku, mä veikkaan, että se on niiltä ihan tarkoituksellinen linja, että ne on usein niinku tyylin euron tai kaksi halvempia kuin verkkokauppakomissa. Ja sitten käytettyjen hinnat on alempia kuin esimerkiksi Cash Storessa, mikä on tämä meidän toinen vakkariliike. Mutta mun oli tarkoitus puhua tästä ratista. Joo, kerro ratista. Tämä on paras. Siis oikeesti se on niin kuin, mä siis tykkään pelata kaikenlaisia autoilupelejä. Viime aikoina mä oon pelannut eniten tätä. Mutta siis siinä Formula 1:ssä, mistä olin puhumassa, niin se, kun tää menee nyt vähän, jos ette tykkää Formula 1:stä, mä pahoittelen, mutta tää liittyy oikeesti tähän rattiin. Vuosi sitten Formula 1:ssä tuli uudet säännöt, tekniset speksit, joka tarkoitti, että niiden autojen aerodynamiikkaa vähennettiin niin, että niissä on paljon vähemmän downforcea, eli ne on liukkaampia, ne spinnaa helpommin ja muuta, ja samaan aikaan lisättiin ihan järjettömästi niiden moottorien vääntöä. Eli ne on enemmän vääntöä, mutta vähemmän työkaluja, joilla kontrolloida sitä lisääntynyttä vääntöä. Ja mulla oli toi vanha rattiohjain, joka ei sekään todellakaan ole mikään turha. Se maksoi 70 tarjouksessa, mutta se on siis 100 rattia. Sitä musta myydään sillä hinnalla edelleen. Ja mä olin ihan hukassa sen kanssa. Mä en saanut otetta ohjauksesta. Ja erityisesti mä en saanut otetta polkimista. Koska silloin kun sun oikeesti sun täytyy kontrolloida sitä autoa,
ja saada se pysymään vakaana sillä, että sä tarkkaan kontrolloit sun kaasun ja jarrun käyttöä. Yeah. Ja se on melkein yhtä tärkeintä kuin että ohjaus on toimiva. Niin ne sen laitteen polkimet ei yksinkertaisesti ollut riittäviä siihen, että ne oli niin kuin, niissä oli liian vähän tuntumaa. Joo, siis noissa oli ihan hirveästi liikkumavaraa noissa polkimissa. Niin. Ja niin kuin, se ei ole vaan, niin kuin, vaan liikkumavaraa, vaan siinä on oikeasti, niin kuin, sä saat tatsin niihin polkimiin. Joo, ja siis mä mietin sitä, että kun mä hommasin tänne, saa nähdä, muuttuuko mikään. No, muuttu se, että niin kun, okei, tämä nyt on vähän, minä nyt vähän kehuskelen. Anna mennä. Minusta oli hauska huomata, kun mä, kun sä kokeilit sitä, niin sitä enemmän vähän demosin. Joo. Että tälleen ja tälleen ja tälleen, ja sä katsoit silleen, että herra jumala, se menee. Joo. Vauhdilla. Ja niin kun, auton kontrolli pysyy aika hyvin käsissä, jos vertaa esimerkiksi sun kokeiluun. Joo, kyllä. Mikä siis, tässä tapauksessa mä en sano, että onpa mä hyvä pelaaja verrattuna profaan, vaan kun profa ei ole pelannut sitä peliä, niin kyllä mäkin alussa olin noiden kanssa ihan hukassa. Joo. Mä oon vaan pelannut sitä enemmän, että siis en tarkoita sitä, etteikö profasta voisi tulla ihan hyvä, ellei parempikin siinä pelissä. Mutta niin kun konkreettisesti se ero radalla, koska mä olin yhden kisan sillä vanhalla ratilla kuitenkin siinä toljailun läpi. Kyllä. Konkreettinen ero radalla oli 3 sekuntia per kierros. Plus mun renkaat, koska mä pystyin oikeasti kontrolloimaan sitä silleen, että mä en tuhoa mun renkaita ensimmäisen 5 minuutin aikana. Kun sen jälkeen kun saan uudet renkaat, niin renkaat pysy silleen, että sitä oikeasti. Okei, sitä mä siinä vielä opettelen, koska se on, niin kun, se on vaikein. Yksi isoimpia asioita tällä hetkellä Formula 1 on renkaiden ajettavana pitäminen. Joo. Pitkän kisan aikana. Et mä vielä tuskailen sen kanssa, koska siinä pitää olla oikeasti tosi hyvä, että ne pysyy hyvässä kunnossa. Mutta siis ihan eri planeetalta. Ja myöskin tässä pelissä taas ehkä suurin ero on se, että tämä ratti maksimissaan voi kääntyä 900 astetta. Eli siis yhtä paljon kuin henkilöautossa. Euro Truck Simulatorissa tämä ratti kääntyy vaan 780 astetta, joten mä säädin tämän 780 asteeseen. Eli kun katsotte tätä videota, ehkä, niin miten toi ratti kääntyy tuossa ruudulla on täsmälleen sama, miten mä käännän sitä tässä. Joo, itse asiassa mä itse sanoin sulle, että ei ole, mutta sehän on kyllä. Kyllä se on aika pitkälle. Olet vaan, että jos sä käännät nopeasti, niin se ei käänny ihan niin kuin, joo, pysy perässä. Tämä ei ole samalla tavalla 100-prosenttisen yhteensopiva rakennettu tämän ohjaimen kanssa kuin esimerkiksi F1-2014, johon se on siis ilmoitettu suoraan, että tämä peli on ohjelmoitu yhteensopivaksi siihen. Eli siinä on niin kuin kaikki vastukset ja sä tunnet sen kyllä auton niin kuin painopisteen muutokset ja joo, muut. Että tässä se ei, jos tämä olisi ihan täysin, niin mä luulen, että siinä kävisi silleen, että tämäkään ratti ei kääntyisi sen nopeammin kuin mitä se voi tässä simulaatiossa kääntyä. Mutta tässä on jo se, että jos sä pyörität kauheata vauhtia, niin toi tulee perässä. Koska mutta siis kyllä mun mielestä niin tässä pysyy aika hyvin se perässä meinaa. Että tämä on sen verran hidastempoinen peli kumminkin, että se hirveästi tässä niin nopeasti käännä missään rattiin. Muuta kuin ehkä jossain parkkeertössä. Okei, se on oikeastaan aina. Joo. Tai peruuttaessa hakemaan konttia. No on semmoset muutama hassu tilanne vaan. Tai siis lyhytkestoinen tilanne tässä pelissä. Hetkinen, tuonne ei saanut ajaa. Pitääkin ajaa tuonne. Oho. Tässä on myös vaihdekeppi. Joo, se on aika massiivinen. Se, ja siinä on suurin osa noista muista napeista. Ratissa itsessään on kuusi nappia. Tässä on myöskin LED-valot, jotka niissä peleissä, jotka tukee sitä, niin ne näyttää ne kierrokset. Mutta mihin mun pitää? Mun pitääkin mennä tonne. Siis onko se menossa lautalle? Häh? Onko se menossa lautalle vai jollekin? Mä oon menossa laivaan jo. Joo. Miten se on? Hei, mua kiinnostaa nähdä, että miten se on tässä toteutettu. Silleen, että sä ajat ja sit sä painat nappia ja sit sä oot perillä. No niin, kuulostaa hyvältä.
silleen niin kuin toivoisi oikeidenkin autolauttaristeilyyn menevän. Mä pelärasin tässä puhelinta ja kattelin vaan, mitä tässä on lähiaikoina julkaistuja uutisia peliaiheisia, niin okay. Muutama ainakin. Mennään niihin kohta. Joo, ei puhun mitään. Tämän loppuun, mutta siis joo. Ja tässä on myöskin kytkin. Tässä on 3 poljinta. Ja mähän en saa edes, silloin kun mulla oli ajokortti, niin mähän en saanut ajaa kun automaattivaihteista, että mä en ole kauhean hyvä kytkimen käyttäjä. Mutta itse asiassa mä ajattelin, että koska mulla kuitenkin on suunnitelma, että mä jossain vaiheessa, kun siis mulla tilalle on se, että ei mulla ole lähtenyt kortti kuivumaan, vaan mä en koskaan ajanut tokaan vaihetta, koska mulla ei ollut rahaa käydä sitä, niin mä oon ajatellut, että mä treenaan tällä. Sitten kun mä oon saanut tarpeeksi niin normaalista rahtikuljetuksista, niin mä rupean vaan ajelemaan tällä ympäri Eurooppaa manuaalivaihteisella ja katon, että onnistuuko se. Joo. Niin kato, me ajetaan tonne ihan laivaan sisään. Oi! Tää on tullut tän Skandinaavian lisäosan myötä. Myöskin noi jalankulkijat tuolla on jengiä ollut välillä. Ja sitten, oho! Ajoin muuten koko matkan ilman valoja, enkä saanut sakkoja. Se oli lähinnä onnekasta. Näin tämä on toteutettu. Painat nappia, sit se kysyy mihin sä haluat mennä. Sit sä painat embark. Ja sit sä olet... Noni! Ja sit ollaan perin. Kuuluuko toi ääni tosta ratista toi naks? Joo, se nollas. Okay. Mutta joo. On ollut, siis sanotaan, että tämä on nimenomaan, että jos olet harrastelija, niin Tämä on sen arvoinen, tämä ratti. Että jos sä vaan tykkäät välillä pelata jotain autopeliä, niin sitten ei oo. Ja tämä myöskin vie aika paljon tilaa, kun tässä on iso pedaalimoduuli. Siinä on tämä ratti, joka on vähän isompi kuin tuossa mun vanhassa, ja sitten on vielä erikseen tuo vaihdekeppimoduuli. Joo. Mutta sekin oli aika ero, kun mä roudasin sitä kotiin kampista, että tää on nahkaa ja ruostumatonta rautaa pääosin. Jumaliste se paino. Mä voin kuvitella. Kuinka iso boksi sun? Onks sun sitä tää? Tää on toi tuolla. Aika kova. Mut kyllä sen huomaa tässä ja täytyy sanoa, että kun tää on nahkaa tää ratti, niin siinä kyllä pysyy ote ihan mukavasti, vaikka olisi tiukempikin kisa, vaikka Formula 1:ssä. Joo. Tai niinku proffa sanoi, että vau, että on tällaista keinonahkaa, mä olin heti sille, että ei, joo. Ei ole. No siis, joo. No, mutta joo, se nyt oli taas näitä muka ylpeilyjä, jotka oikeasti mulle ei paskaan väliä. Mutta joo, sä meinasit puhua jotain Vitasta tuossa ennen kuin aloitettiin. Ootko huomannut, että Vita on Sonyn nettisivuilla mennyt Legacy-platformien puolelle? En. Elikkä sellaisten vanhojen konsolien, joita ei enää tueta. Et oo tosissaan. Joo. Mut siis, okei, missä määrin ei tuota, koska kyllä siinä päivityksiä vielä tulee. Jotain päivityksiä, mutta niinku selkeästi niillä on merkki, että joo, tää ei toiminut. Okei, onko sulla näkemystä siitä, mitä tää meinaa? Luultavasti se tarkoittaa sitä, että ne ei enää panosta siihen mitään oikeasti uutta. Saattaa heittää sinne virtuaalikonsolin puolelle, tai mikä sen nimi siellä on, missä on niitä vanhempia pelejä. Lähinnä meinasi, että... Uskotko sä, että Sonylla niin käsikonsolien elinkaari on tässä vai siirtyykö ne uuteen käsikonsoliin? Mä en usko, että niille tulee uutta käsikonsolia, koska aina en pian voi tuoda uutta markkinoille, koska sinne on ihan kuolleita. Niin, ainut vaan, että kovasti povashan, että toi nousee vasta uudestaan sen jälkeen, kun Pleikka 4 tulee, että silloin se on niinku vasta... Joo, mutta sen, mun käsittääkseni siinä kävikin niin, että Pleikka 4 tuli eikä näkynyt mitään. Joo. Siis käytännössä mitään, kyllä varmaan jotain näkyy. Niitähän myytiin Pleikka 4 bundleja. Joo. Siinä oli se. Ja niitä ehkä myytiin 3. Joo. Mutta... Ja siis se...
ominaisuus, että sä voit pelata sitten sillä Vitalla reissussa Pleikka Nelos pelejä. Siis mä en oo kuullut kenenkään puhuvan siitä ominaisuudesta mitään. Mä en edes tiedä toimiiko se oikeesti, koska kellään ei oo sitä systeemiä. Että ne olis voinut, siis varmasti jos menis johonkin peliin uutissivustolle, niin siellä ihan varmasti on arvosteluja, mutta niin kuin näin niin kuin reaalielämässä en ole törmännyt kehenkään, jolla oikeasti olisi. Ja toinen on sitten tämä niin kuin Microsoftilla Xbox 360 kanssa ainakin oli tämä, mikä tämä oli, tämä Smart Glass, mikä oli noissa mobiili, siis puhelimien ja tablettien kanssa, että niin kuin osa siitä pelisisällöstä siirtyy siihen tabletille. On se sitten kartta tai joku muu tämmönen, niin en mä siitäkään kyllä kuullut paljon mitään. Joo. Mut se on ollut hauskaa, että kun ne on... Sonyhan on tuonut kanssa näitä Pleikka 4 eksklusiiveja. Melkein kaikki Xbox eksklusiivit pelit on tullut lopulta sitten myös PClle. Okei. Mä en oo seurannut En mäkään kauheasti seurannut, mutta siis... On kuullut kommentointia tähän suuntaan ja sitten on aina välillä kattonut, että aijaa esimerkiksi Rise the Son of Rome, jonka piti olla se X-Bone Killer-peli silloin ihan alkuvaiheessa, niin sen saa PClle ja se maksaa ehkä 14 euroa. Siis se ei kuulemma kauhean hyvä peli, että en todellakaan ole hommannut. Mut niin, sanoko? Ei sano. Niin siis mullahan oli Vita ajat sitten ja mä myin sen pois. Kun mä totesin, että en mä pelaa täällä ollenkaan. Tai en mä oikeastaan myynyt sitä, vaan mä vaihoin sen tohon Nintendo 3DX:llä. Ja sä oot vielä käsikonsoli-ihminen. Joo. Paljon enemmän kuin minä. Joo. Käsikonsolit mulla jää aika paljon pölyttymään. No siis, siinä on, johtuu siitä, että mä en oo sinkku. Se on yksi. No, niin, no. Mistä sä päättelet, että mä oon sinkku? Korjaan. Väärä kategorisointi. Sä asut yksin. Joo. Niin se oli siis se, kun mä ennen pelasin olohuoneessa ja vaimo haluaa katsoa TV:tä, niin sit mä oon siirtynyt makuuhuoneessa. Ja sitten mulla on sitten yhteisen ajan vähyyden myötä sitten jäänyt pelaaminen tietokoneella ja konsoleilla, isoilla konsoleilla vähemmäksi. Mä oon siirtynyt käsikonsoleihin. Se on hyvää yhteistä aikaa, kun mä istun samalla sohvalla ja pelaan käsikonsoleilla. Toinen katsoo TV:tä. No joo. Se on selkeästi erilainen määritelmä hyvälle yhteiselle ajalle kuin mitä minulla on. Joo, no sanotaan näin, että... No... Se siitä. Mutta kumminkin sitä myötä siis mulla on noussut tää käsikonsoli-juttu enemmän tapetille ja mä ostin hirveän halvalla PS Vitan uudestaan itselleni ja sen jälkeen se on vasta räjähtänyt mulla. Niin kuin sen jälkeen mä oon pelannut sitä tosi paljon. Okei, mä en tiedä, että sulla oli taas. Joo. Siis mä ostin sen siis kun se mä silloin kun mä ekan kerran ostin sen, niin mulla tuli yksi peli siinä mukana ja 4 gigan muistikortti. Mä maksoin siitä 250 silloin. Niin uutena. No. On kaupasta. Kyllä. Mut mä ostin sen nyt edelleen uutena kaupasta. Okay. Mulla tuli yksi peli ja 4 gigan muistikortti. Sama malli, 3G, wifi, kaikilla herkuilla. 70. Joo. 70, kun sitä ei saa käytettynäkään välttämättä siihen hintaan. Näinpä. Tai siis mä en ole missään nähnyt kenenkään myyvän niin kuin edes pelkkää käsikonsolia niin halvalla. Joo. Siis käytettynä. No mut ne dumppaa sen joo, ne olikin. Ne dumppaa sen varaston selkeästi pois. Mä luulen, että kohta niitä ei enää kaupassa ole. Joo. Ja, ja se on myöskin se, mikä tarkoittaa Legacy, että mä olen niin silleen, että valmistus loppu tähän. Kyllä. Kyllä sen näkee. Mutta nyt mä tosiaan sitä hakannut. Ja se, mikä mä aikaisemmin jo ohjelman ulkopuolella kommentoin, että ne pelit maksaa ihan hulluna. Niin sehän se on kaikilla konsoleilla. Niin, mutta kun ei... Vanhoilla ja uusilla. Joo. Pleikka kakkoselle saa halvalla pelejä. No mut siis kyllä alelaareista löytyy niin kuin Pleikka kolmosen ja 360 pelejä. Niin ne dumppaa niitä nyt. Mut siis ennenkin. Kyllä niitä löytyy halvemmalla. Ne halpenee edes. Mut kun noi Vitan pelit ei edes halpene. Mm.
Siis, niin kuin, paitsi kohta, kun ne hankkiutuu varastoista. No siinä vaiheessa, mutta niin tämän elinkaaren aikana ne ei ole kertaakaan vielä halventunut. Ja niin kuin edes, mitä on katsonut sitä Sonyn sieltä latauspalvelusta tai marketista, niin se on muuten ihan hullun pitkä nimi. Se on joku Sony Entertainment Network System, whatever, joku tämmöinen. Siis ihan tolkuttoman pitkä. Mä katson sen aina niin kuin jo käytetyistä sivuista, koska ei sitä hullukaan muista. Se ei ole vaan Sony.com, joka sen voisi olla. Koska, ei se voi olla Sony.com, koska se on eri firma. Aha, no se selittää kyllä sen. Mut siis, niin kuin, tai siis sama niin kuin kattofirma, mutta eri division. Mutta sieltä voisi edes olla linkki sinne. Niin. Tai on siellä, en tiedä onko siellä, en ole katsonut. Mutta siis Sony Entertainment ja Sony Pictures ja sitten Sony Electronics on eri käytännössä eri firmoja nykyisin. Joo, se on store.sonyentertainmentnetwork.com. Joo. No, mutta onhan siis sama niin kuin Steamin nettisivujen osoite. Joo, eihän sekään ole Steam.com. Ei se ole Steam.com. Varmaan sen takia, koska ne ei ole saanut sitä ja ne ei ole halunnut maksaa siitä. Nyt tuli ylinopeussa aika epäreilusti. Mutta niin ei siellä, jos se on steamcommunity.com. Eiku store.steampowered.com. Joo. Mutta niin ei sielläkään edes ladattavana. No se nyt ei ole melkein missään muualla kuin PC-maailmassa, niin ladattavat pelit. Jumalista 70 tietulli. Ei mene hyvin Itä-Euroopassa. No ei todellakaan. Mutta se miten mä oon saanut pelattavaa niin kuin ihan PS Vita-importteja, niin on sillä kuukausimaksullisella palvelulla, että joka kuukausi tulee pari peliä. Joo. Ja siis mä en muista, koska viimeksi ne olisi tullut niinku semmoista pelattavaa kuukauden sisällä, tai niinku kuukausina, että mä olisin halunnut pelata sitä, mutta siis... No se on tietysti vähän ongelma. Joo, mutta mä, itse asiassa mulle selvisi semmoinen hauska juttu, että mä joskus silloin, kun mä ekan sen konsoli ostin, niin mä maksoin sitä ja latasin niitä pelejä, ja sitten mä myin pois. Enkä ollut moneen, se on varmaan puolentoista vuoteen tai vuoteen ollut mulla, niin kuin ennen kuin mä ton hankin, niin maksanut sitä. Niin mä huomasin, että jos sä oot kerran sen ladannut, niin sä voit ladata se uudestaan. Ja. Vaikka se on siis se kuukausisidonainen maksupeli. Kun siis mä luulin, että ne pitää ladata siihen konsolille ja se pitää olla se kopio siinä konsolilla. Joo, ei ne saa pitää. Sama on tuossa Pleikkari kolmosen siinä ja myöskin Microsoftilla on samanlainen. Joo, mutta Microsoftilla se on sun oma. Joo, Microsoftilla se on ihan oma. Se on sun ihan oma. Ja vaikka sä lopetat sen... niin oma kuin digitaalinen lataus nyt voi olla. Siis sä voit pelata sitä maksun jälkeen ja vaikka sä poistat sen, niin sä voit ladata se uudestaan, vaikka sulla ei ole sitä maksua. Niin kuin, tai sitä kuukausimaksua juttuu päällä. Mutta mä luulin, että se on, jos sulla tila loppuu sieltä kovalevilta, niin sit sä, niin kuin, jos sä poistat sen, sä et enää ikinä... Nonni. Anna olla vaan. Joo. Mä puhun käsillä. Joo. Niin nyt mä sain ne. Tai siis mä niin kuin tajusin, että niitä voi niitä edellisiä vanhoja pelata, ja niitä mä oon pelannut, mitkä silloin oli, kun mä latasin ekan kerran Vitan aikaa. Ja. Niin niitä mä oon pelannut nytten. Ja ihan hauskaa. Ihan hauskaa. Mä totesin myös, että mä rupean tästä lähtien ladata ne Pleikka nelosenkin pelit aina. Ja kolmosen pelit, vaikka mulla ei edes ole laitteita. No on mulla kolmonen, mutta nelosta mulla ei ole. Mutta mä lataan ne silti, tai ostan ne. Koska sit jos tulevaisuudessa joskus mulla on Pleikka nelonen, niin ne on siellä varmaan. Tulevaisuudesta tuo vähän kaikki konsolit. Niin. Tätä menoa, kun mullakin on noita konsoleita, vaikka mä en edes tykkää konsoleista. Niin sitten on niitä. Ainut vaan, että sillä nelosille ei ole tällä hetkellä vielä ollut, tai mun aikana ei ole ollut semmosia pelejä ladattavana, joita mä olisin hirveästi halunnut pelata. Joo, siis konsolin... Mä oon taas yhä enemmän ja enemmän todennut, että konsolin ongelma hyvin isosti on se, että niin uusien ja vanhojenkin pelien hinnat on, ne on ihan kauheita. Kyllä. Kun mä hommasin siis Wii Uun. Saattaa olla, että mä mainitsin sen siinä ohjelmassa, mitä me ei koskaan julkaistu. Sä mainitsit sen äsken, että sun ratti oli kalliimpi kuin Wii U. Joo, mutta siis niille varsinaisesti en ole maininnut.
mulla on sille yksi peli, mulla on Nintendo Land, niin kuin Wii U-peli. Okei. Okay. Sitten mulla on niitä Virtual Console-pelejä, mulla on, mutta lähinnä mä oon pelannut niitä Virtual Console-pelejä. Joo. Niitäkin itse asiassa aika vähän. Koska on, niin kuin, on pelejä, jotka mua kiinnostaisi. Esimerkiksi mua kiinnostaisi just Donkey Kong Country-peli, Tropical Freeze, mua kiinnostaisi uusi Mario, mutta niin 60-70 €. Mm. Ei. Hetkinen, onko tämä Nintendo Land vähän samanlainen kuin jotkut nämä Mario Partyt? Ei, se on, niin kuin, se on aika samanlainen kuin se, semmoiset. Toi niin kuin lähinnä on kokoelma semi-minipelejä, jotka, joilla demotaan ton Wii U-ohjaimen toiminnallisuutta. Niin, eli sama kuin nämä Sport, mitkä ne oli. Niin, paitsi että tuossa tulee Sport mukana, tai se ei tule mukana. Siinä on semmoinen peli asennettuna. Sitten sä voit kokeilla niitä lajeja, mutta sitten sun täytyy ostaa ne lajit, jos sä haluat pelata niitä useammin. Okay. Mikä muuten on ihan perseestä. Joskin ne oli kyllä aika paskoja. Ne, mulla oli silleen, että en mä kyllä näitä olisi pelannut, vaikka olisi saanutkin. Yeah. Mutta joo, niin mä oon ostanut siis... Mä ostin Wii U:n pitkälti sen takia, että Virtual Console, se on halvempi tapa retropelata. Oh. Ja se on myös laillisempi tapa retropelata. Retropelata voi ilmaiseksi, jos menee ihan, mutta kyllä mä oon niin silleen, että hei, jos tää oli hyvä peli, niin kyllä mä ihan niin kuin mielikseni maksan. Ja sitten kun se ihan taatusti, niin kuin, okei, no ei ihan taatusti, mutta toivois, että ihan taatusti tää on nyt sitten niin kuin, 100% yksi yhteen toimiva. Kopio, niin. Mä oon omannut siihen Donkey Kong Country 2. No siitä itse asiassa me tehtiinkin se. Joo, tehtiin. Elikkä kyllä mä oon puhunut siitä, mulla on Wii U. Koska mä olin silloin hommannut sen. Niin joo, ja sen takiahan me tehtiin siitä uusi jakso. Niin. Splatoon on mua vähän kiinnostanut. Siitä on puhuttu paljon hyvää. Mutta oot sä seurannut tätä Splatoon Amiibo-saagaa yhtään? Mä en nyt muista, mikä on Splatoon. Splatoon on tää tämmönen värikäs ammuskelupeli. Aa, ei, joo, siis nyt mä muistan. Joo, tiedän sen, mutta en tiedä sen yhteensopivuutta mitenkään Amiibo-hahmoihin, enkä ole oikeastaan siitä pelistä lukenut mitään. Okei, okay, no siis Amiiboilla sä voit unlockata siinä pelissä lisää sisältöä. Sisältöä vai pelkkiä hahmoja? Sisältöä. Okei, okay. No toi on aika jännä. Monin pelikenttiä ja muita. Se ongelma on siinä, että Nintendo on taas mennyt vanhaan markkinointijekkuunsa, mikä mun mielestä on jekkuna tosi perseestä. Se on niin kuluttajaa alentavaa manipulointia, että mä oon niinku sille... Siis täällä se ei tee sitä. Tavallaan tää ei koske meitä. Okay. Tää on Jenkeissä enemmänkin ja Briteissäkin on kai ollut ongelmia. Elikkä ne maahan tuo liian vähän amiiboja, silleen että jengi juoksee ihan hulluna niiden perässä, koska joo, niitä ei saa, meinaa saada mistään. Ja tietysti kaikki niin kuin, tällaiset kalppaajat saa niistä sitten ihan kauheat tulot. Ja tää on selkeästi Nintendolta tietoinen markkinointistrategia, niin kuin taisi olla alkuperäinen Wiikin, joka toimii muuten ihan helkkari hyvin. Ja mulla on jopa amerikkalainen ystävä, joka on mennyt niin totaalisesti siihen. Se sanoi, että ei mua ne amiibot kiinnostanut niin kauheasti, mutta nyt kun ne on ollut harvinaisia, niin kyllähän nyt ne haluaa. Eli siis se manipulaatio toimii ihan täysin. Joo, siis kyllähän, no siis retropelaajat, niin ne kerää amiiboja. Joo, no siis ei siinä, jos niinku on keräilykrääsää, kyllä keräilykrääsää saa olla, mutta se, että niinku ei tuoda niitä tarpeeksi markkinoille, ja ne on sanonut, että joo, että meillä ei vaan ole tarpeeksi kapasiteettia, niin kuin ne sanoi Wiinkin takia. Okei, jos teille tarpeeksi kapasiteettia, niin minkä takia mä voin täällä kävellä mihin tahansa, vaikka Prismaa, ja siellä on niinku hyllyt notkuu. Joo, siis meillä on amiiboja. Okei, siis onko siihen siis tehty eri, ihan omia amiiboja? Joo, siis okay, niistä hahmoista. Joo, okei. Okay. Sitä tuotanto-ongelmaa jostain syystä ei ole Euroopassa, eikä sitä ole Japanissa. Se on vain Jenkeissä ja Briteissä. Joo. Okei, Briteissä sillä taisi liittyä oikeasti semmoinen, että yksi tuotantolastillinen niitä varastettiin matkalla. No huhhuh. Mutta niinku, ja ne ei ole, siis amiibot ei ole millään tavalla aluekoodattuja.
Sä voit tuoda vaikka Japanista Amiibon tänne tai Jenkeistä Amiibon tänne ja se toimii ihan yksi yhteen. Niin se ei ole minkäänlaista. Elikkä siis niillä oikeesti ei oo mitään tuotanto-ongelmaa. Joo. Koska täällä, muutenhan niistä olisi pulaa täälläkin. Kyllä. Tai sitten täällä olisi pulaa ja ne veis niitä enemmän Jenkeihin, koska kyllähän siellä nyt on paremmat rahamarkkinat. No todella. Olis. Niin se on siis, se on mun mielestä sietohintainen konsolipeli. Se maksaa uutena 40. Okei. Siinä on vähän vähemmän sisältöäkin, mutta se on kuulemma niin hauska, että se ei haittaa. Okei, mutta se on varmaan laskettu just sillä, että Amiiboilla se porukat hankkii sen lisäsisällön siihen. Se on yksi osa sitä. Mutta mulla on, mä mietin, että joo, että mä voisin hommata sen. Mutta koska mä oon jotenkin niin, se on niin kyyninen ja ei FPS, se on kolmannen. Okei, mutta siinä tähtää. Joo, mutta mä luulen, että tuolla se onnistuu tuolla ohjaimella paremmin. Mut siis, joka tapauksessa mulla on tullut semmonen, että en mä osta sitä. Ihan vaan sen takia, että mä en halua edes niin kuin etäisesti tukea tuollaista pelleilyä. No siis, koska siis kuluttajaystävällisyys on minusta aika olennainen osa, ja toi on niin kuluttajaelpäystävällistä. Se on niin kuin manipulointia, ja suoraan sanoen pahimmassa tapauksessa on kusetusta. Joo. Eikö Skylanderi, se oli tota, oliks se, hetkinen, jos sä ostat Skylander-pelin, niin myytikö sitä ihan täyden hinnalla alusta asti? Tai alussa? En mä tiedä noista mitään. Kato, kun mä muistan, itse, silloin kun se tuli, ei siis se mua pätkääkään kiinnostanut, mutta kun mä huomasin, kun äidit tuli sinne ostelee lapsille, joo, niin tota, niin, jos mä oikein muistan, niin se saattoi olla sillain just, että se konsolille maksoi sen jotain 50 se peli. Siis kyllähän ne normaalit pelit maksaa. Niin, mutta kato, kun ymmärtääkseni sä et sillä pelillä tee mitään, jos sulla ei ole nyt hahmoja. Joo, mä en tiedä Skylanderista, mutta siis Nintendollahan on sama, että sä maksat yleensä ihan täyden hinnan pelistä. Niin, mutta niinku se, että jos sä ostat 50 täyden hintaisen pelin, mutta sulle sä et voi pelaa sitä ennen kuin sä ostat erikseen hahmon, niin... Nythän niitä sitten... Joskin siinä on aika selkeä. Sä tiedät jo, kun sä meet siihen mukaan. Joo, mutta 50. Eikä ne äidit sitä tiedä. Joo. Ne ostaa lapselle siis... joululahjaksi Skylanderia. Hei, eikö sä ole nyt iloinen? Ei, kun mulla ei niitä hahmoja. Mä en voi pelaa. Joo, siis mä ymmärrän sen. Mutta siis siinä on kuitenkin se ero, että ne ei, niin kuin, ne ei manipuloi. No joo. Jos se on huono diili. No ne antaa sen kaiken informaation, sä voit itse päättää, onko se huono diili vai en. Ja jos sä oot äiti, joka, tai isä, tai mummo, tai vaari, tai ei rajata. Jos sä oot ääliä, etkä ota selvää, mihin sä käytät sen 50, niin kun sä käytät sen 50. Niin sit se on vähän niin kuin kyllä siinä vaiheessa oma häpeä. Se on oma häpeä silloin, kun sulla on se informaatio saatavilla. Silloin jos se firma pimittää sitä informaatiota, silloin se on firma osipäisyyttä. Mutta joo, siis ymmärrän pointin, että siis huono diili. On. Nythän niin niitä mä en, on. Mä en muutenkaan, mä tiedän, että Amiibot on nyt tosi suosittu ja niin keräilykrääsänä kuin ihan pelaajien. Ja, no, mulla on tuossa konsolin päällä läjä My Little Pony, että mä en ole täysin immuuni keräilykrääsälle itsekään. Mutta sanotaan, että mä en halua yhtään enempää krääsää tänne kämppään. Tai ylipäätänsä mihinkään kämppään, missä mä otan kantaa kämppään. Mä haluan, että myös tätä isompi kämppää, että mä saan enemmän krääsää. Mä taas oikeastaan haluaisin pitää tämmösen pienen kämpän, joka rajoittaa sitä määrää kamaa. Niin ongelma on siinä, että meidän makuuhuone on täynnä mun konsoleita. Vaimo ei hirveästi tykkää siitä. Kun se on samalla meidän yhteinen työpöytä. No okei, sit mä ymmärrän. Jos se on vaan silleen, että täällä ei saa olla konsoleita, koska mä en tykkää konsoleista, niin sit mä sanoisin, että ootteko te miettinyt ihan loppuun asti tätä teidän naimisiinmenopäätöstä, mutta joo, ehkä sit jos on ajateltu, että se on yhteinen tila ja se on käynyt sun kamaa, niin joo. Mä haluaisin oma huoneen, niin sit mä saisin ne kaikki piiloon sinne. Mulla on poneja myöskin. Joo, mä huomaan. Sulla on myös poneja paidassa. Joo, paitsi ei just nyt. Niinku päällä olevassa paidassa. Ja mä tykkään My Little Pony Friendship is Magicista. Fallout 4! Fallout 4. Ootko kattonut trailerin? En itse asiassa. Mä oon. Okei. Se oli ihan hieno. Ja se oli aika rehellinen niin kun sen pelimoottorin suhteen, että monestihan noi on
niinku, oot sä nähnyt tän uuden Star Wars, onko se Battlefrontin? En. Trailer, sehän on ihan naurettava, kun se on niinku, ne on silleen, että joo, tää on tehty tän pelin moottorilla. Joo, tää on tehty tän pelin moottorilla ja render farmilla. Selkeästi. Ei se peli oikeesti voi näyttää siltä. Ei, ei nyky... Vaikka ostaisit 10 000 PC, niin ei se toista tollaista grafiikkaa reaaliajassa. Kyllä. Mutta se Falloutin traileri näytti siltä, että eikö tää on niinku... Siinä ei ollut siis pelaamissisältöä. Joo. Mutta se oli tehty sen pelin moottorilla. Ja se näytti siltä, että joo, tältä tämä varmaan näyttääkin. Osa jengistä oli siellä sanonut, että kylläpä näyttää huonolta, kun se on tottunut siihen, että ne kusettaa noissa. Tai ne kusetaan, mutta siis tekee, käyttää renderfarmia tai mitä ikinä. Onko sä lukenut siitä mitä? En mä oo. Siis mä en oo pelannut, mä oon pelannut sitä ekaa Falloutia. Siis kolmosta varmaan. Ei kun ekaa Falloutia. Kolmosta mä en oo pelannut koskaan. No siis sehän on sitten ihan eri peli. Niin, mä oon sitä ihan ekaa Falloutia pelannut ehkä 15 minuuttia. Se on mun Fallout-kokemus. Okei, no siis mä ostin Gogista joskus ykkösen ja kakkosen, mutta en mä niitä jo koskaan kyllä tulla varmaan pelaamaan. No siis mä oon pelannut sitä ykköstä sen 15 minuuttia sen takia, että sen sai yhdessä vaiheessa Gogissa ilmaiseksi. Mä otin sen mun tilille. Vai vaikkohan mä saanut sen ilmaiseksi? Sanotaan, että mua kiinnostaisi. Mulla oli siis yläasteella pari kaveria, jotka oli ihan huluna siihen peliin, mutta mä en oo niin kuin... Tietokoneen roolipelit ei ole koskaan ollut mun se on semmonen juttu. Kin. Häh? Se on konsoleillekin. Joo niin on, mutta siis tarkoitan nyt tietokoneen roolipelillä sellaista, joka ei ole tämmönen, jota pelataan kynällä ja paperilla. Okei. En ymmärtänyt tätä, mitä tarkoitit. Mut joo, mä en niinku silleen, mä en oo tosiaan, mä en oo Fallout 3 enkä New Vegasta, mä en oo koskaan kokeillut, enkä oo edes nähnyt pelattavan, mutta... Ja no siis mulla on ollut se kolmonen ja nyt mulla on Vegas ihan muista syistä, kun ite haluisin pelata sitä. Mutta tota... Se on, siinä on vielä, tai se on, se oli se meinas olla semmonen roolipeli, jota mä olin valmis pelaamaan, koska tai vaikka mä en niinku dikkaa pätkääkään roolipeleistä, mutta tota, siinä oli edelleen vähän liikaa sitä. Siis mä oon pelannut Mass Effectit, nehän on periaatteessa roolipelejä, niistä mä tykkään ihan järjettömästi. Okei. Mä siis pelasin sen trilogian ihan putkeen. Joo. Mutta en mä tiedä, mun pitäisi kokeilla Fallout 3, mutta nehän oli nyt tarjouksessa Steamissa. Juhlistan saattaa olla vieläkin, että mietin, että pitäisikö ne nyt sitten koklata ainakin, mutta Euro Truck Simulator. Mites Skyrimi? En oo koskaan pelannut. Okay. Senkin mä melkein ostin yhdessä. Kohtaan tulee taas Steamin kesäolet. Että... Eikö ne tullut jo? Tuliks ne jo? Mä näin viime viikolla ihan siitä puhuttiin. Siis tai sit siitä mä oon niin puhuttavan, että ne on tulossa kohta puolella. Okay. Gogissahan on nyt kesäolet. No siis mä kuvittelin, että ne olisi tullut, jos niitä jo viikko sitten mainostettiin. Ei kai sitten. Siis saatan, mä en oo nyt käynyt. Mainos oli vaan sillä, Steamissä. Että pistä rahat piiloon, Steamin kesällä tulee. Aa joo, no se on... En mä voinut kuvitella, että ne pari viikkoa aikaisemmin rupeisi mainostaa sitä. Miksei? No. No tässähän on kunnon liikennejumi. Tota... Mut joo, E3:ssa... Kaikki odotti, että se traileri tuli E3:ssa, sen takia ne oli yllättynyt, että mitä. Tai jo tässä. Katos muuten, kun sulla on puhelin siinä, että koska on E3. Koska siellähän sitten tulee paljon kaikkea. Mulle lähinnä on nyt se, että 10. päivä tulee se uusi formula. Kun toi oli vähän, eikä niin vähänkään torso toi edellinen, koska se oli sellainen, että joo, me tiedetään, että meillä pitäisi olla jo uusi pelimoottori nykyaikaisille konsoleille ja sitä kautta myöskin nykyaikaisille PC:ille, mutta me ei saatu sitä aikaiseksi, niin tässä on nyt vielä vanhalla moottorilla tämmönen. Ja pyysin sitä silti täyden hinnan, ja koska minä olin minä, niin mä ostin sen. Ja sillä niin kuin, no, en mä siinä mielessä ole tyytymätön, että se, ne oli suoria siinä, mitä se on. Ja siis se nimenomaan uusien sääntöjen ja uusien
ominaisuuksien mallinnus siinä on aivan loistava, että mä kyllä saan siinä hyön. Mä niinku silleen. Mut nyt tosiaan, se on yleensä tullut myöhemmin vuodesta se sen vuoden formulapeli, niin nyt se tulee jo hyvin paljon aikaisemmin, koska ne oli silleen, että no nyt se on valmis, tää moottori, joo, niin pistetään tää. Sen takia mä oon niinku silleen, että se on ollut nyt tarjouksessa pre-orderina, mutta mä oon Total Biscuitin kouluttama siihen, että we do not pre-order. Joo. Et, ja varsinkin kun on tommonen uusi pelimoottori, PC-portti, odota tietoa siitä, että onko se ihan susi vai ei. Koska mulla ei ole niin kiire. Se tulee 10. päivä ja mä lähden 11. päivä Sodankylään. Mutta E3 tulee 16. päivä. 16. päivä, okei. Okay. Siellä tulee sitten kaikenlaisia uusia pelejä, joista minä en ole niin kiinnostunut, mutta siis mä ehkä on nyt ollut vähän, nyt kun mun loppu työt, niin mä oon ollut kummasti aika enemmän aikaa pelata. Mut Quantum Break tulee vasta ensi vuonna. Mikä on Quantum Break? Häh? Mikä on Quantum Break? Se oli siis tän, eikö se ollut saman tekijän kuin toi Alan Wake? Okei. Okay. Tää, no, en mä nyt muista sitä valmista. Siis, niin, ei se pitänyt sanoa se. Niin, no just se. Joo, mä oikein muistin. Bugbearin Breakfast hän on ollut nyt Early Accessissa aika kauan, mutta mä päätin, mä odotan, että se oikeasti valmistuu. Mikä se oli? Breakfast. Bugbearin, siis sama kuin Flatoutit. Joo. Ja se on, siinä on se auton hajoamis mallinnus on hilpeä, kun se voi mennä ihan palasiksi se auto. Joo. Mut niin, liittyen tähän ohjelmasarjaan, jos tätä voi niinkin hienolla tota termillä kuvata, niin ajattelin tosiaan, että jos tehtäis enemmän sitä, että oikeesti katsotaan uutisia ja joo, puhutaan niistä. Passaa. Että se vaatii vähän sen taustatyötä. Se vaatii sitä, se voi vaatia myös sitä, että me tehdään jonkinlainen lista, jota ei ole olemassa. Mm. Niin kuin puhujankulmatyyliin. Kyllä. Ja sitten toki puhutaan siitä, mitä ollaan pelattu ja mitä pelataan juuri sillä hetkellä. Tästä nyt pelistä ei kauheasti ollut sinänsä puhuttavaa, että mä oon tehnyt tästä, tai me ollaan tehty tästä jo 2 videota. Tai me tehtiin 1 video ja mä tein yksin yhden. Mutta tää on Euro Truck Simulator. Mun puolesta tää voisi olla vaikka silleen joka viikko, että puhumme Euro Truck Simulatorin päälle, mutta se ei varmaan olisi kauhean kiinnostavaa pidemmän. Myöskin jos huomaatte, niin tämän tekninen taso on muuttunut aika paljon, koska mä en ole enää töissä, niin mulla ei ole enää gigan upload-kaistaa. Tarkoittaa, että mä en halua uploadata sattuneesta syystä 20 gigan tiedostoja, niin mä oon joutunut tekemään jälkitöitä, mistä on hyvä puoli se, että meillä on parempi ääni. Tai parempi äänitys. Järjestelmä tähän tarkoitukseen. Äänistämme, en mene sanomaan niin vakuudella. Ja siis tässähän on tapahtunut kaikenlaista sillä aikaa. Ei meidän kannata nyt niinku voitais puhua Hideo Kojimasta ja Konamista ja tällaisista, mutta ei me käydä viimeisen 3 kuukauden pelikuutisia kuitenkaan läpi, että nämä oli nyt mitä oli mielessä tällä hetkellä. Ja yksi kysymys, mainittiinko me koskaan, tai mä olin innoissaan, kun Hitman tuli mobiili. Siis ihan... Mä en edes tiennyt, että Hitman on tullut mobiili. No siis se oli lautapeli-importti. Okei. Okay. Se on itse asiassa aika hauska. Se on semmoinen, että se on niinku vuoropohjainen. Sä liikutat yhden nappulan, viholliset liikkuu yhden nappulan ja tällä meiningillä. Se on mutta jos se toimii, niin mikä siinä? Joo, se on ihan hauska. Siis sehän, se on vaan samoilla hahmoilla. Ja sama niinku tarina NS. Tai no ei siinä ole edes sama tarina, mutta siis niinku sillä lailla. Ei, oonhan mä muuten. Mä oon nähnyt siitä, joo. Kyllähän mä oon nähnyt sit siis pelivideoita. Joo, se on ihan... Joo, se itse asiassa näytti ihan jees. Niinku ihan toimiva. Mobiili, joo, just toi. Siis... Proffa näyttää minulle nyt videota, jota mä katson silläkin uhalla, että... Ajat ojaa. Mut se on niinku tommonen hauska. Siis... Mobiilistahan on tullut... semmonen niinku...
Kuran kokoamispaikka, mutta niin on kyllä tullut Steamistäkin. Steamin on tullut kauheasti Kuraa, jonka kyllä niin kuin keskivertokuluttaja yleensä oppii välttämään, mutta kun on seurannut jotain niin kuin Jim Sterlingin Early Access Squirtia tai Best of Greenlight Trailers tai Total Biscuitin videoita, niin ne on kyllä aika hurjaa tavaraa jotkut kehtaa laittaa myyntiin. No nyt tämä oli sivutus vaan, että nyt sieltä on tullut uusi, josta mainostettiin aika pitkä aika sitten jo, uusi Hitman tai Hitman Sniperi. Mutta tuossa toisessa sä et niin kuin ampunut ollenkaan, etkä mitään tämmöistä, sä vaan liikuttelit sitä nappulaa. Tää on nyt sitten niin kuin pelkkää sitä sniputtamista. Mä vaan mietin, että tämä maksaa 5 €, niin mä en haluaisi hirveästi kokeilla tätä. Vai paljon se on Google-leissä nykyään se, onko se puoli tuntia vaan? Ei, se kasvo taas, se on nyt, onko se 2 tuntia? Okei, no sit uskallan. Siis kyllä se voi googlettaa sen, se kasvo saattoi olla enemmänkin. Okei, siis yhdessä vaiheessa oli 15 minuuttia, se on liian vähän. No on, koska se, siis tosiaan jos on hitaassa verkossa, niin sitä ei ladata. No nimenomaan. Mutta no sen mä kyllä mun on pakko sitten testata tää, en nyt, mutta kumminkin. Niin muuten siitä tuli mieleen, että Steamiinhän on nyt tullut vihdoin myös niin kuin pitkän ruinaamisen ja ihmettelyn jälkeen, joo, sinne on tullut palautukset. Kyllä, kauan se on. Eikö se oli itse Se oli tosi reilu. Se on siis 14 päivää oston jälkeen tai 2 tuntia peliaikaa, kumpi tulee ensin. Okei. 2 tuntia peliaikaa on mun mielestä ihan reilu määrä. On, todella. Nyt voisi ostaa ihan, hei, nythän mä tiedän. Ruvetaan tästä lähtien joka peli ostaa uutena. Ruvetaan käsittelemään uusia pelejä. Ei. Siinä kestää 3-4 viikkoa, että ne saan rahat takaisin. Aha, okei, no niin pitää. Ja jos sitä väärinkäyttää sitä systeemiä, että palauttaa tyyliin kaikki pelit, mitä palauttaa, niin ne saattaa sulkea sun Steam-tilin. Aa, niin se olikin, joo, mä luin sen. Joo, unohdetaan. Mut siis Steamillehän on kerännyt hirveästi kehuja tästä, että vau, wow, ne on tehnyt näin. Niin ne on tehnyt vihdoin niin kun tyylin 10 vuoden ruikuttamisen jälkeen, ne on tehnyt sen asian, mitä suurin osa maailman kuluttajalaista vaatii, että ne tekee. Okei. Että niillähän on ollut ongelmaa EU:ssa just sen takia, että EU:n kuluttajalainsäädäntö vaatii sen, että teidän täytyy antaa mahdollisuus palauttaa tuotteet. Mä en ymmärrä, miten se voi olla niin kuin tommosessa peli ympäristössä. Totta kai se voi, nehän näytti, että hyvinhän se siis on siinä jotain kysymyksiä, että kuinka paljon sitä voi kusettaa justiinsa. Tai miten se tulee toimia käytännössä, mutta siis onhan, kyllähän noita on mullakin siis, en tiedä onko Applella iOS:ssä. Eikö. Niin mä en oo ihan varma, mutta siis totta kai se on myös loppujen lopuksi on etu Steamillekin, koska on paljon turvallisempi olo ostaa pelejä. Mm. Et kun se tuli se uutinen ja mä olin miettinyt sitä, että joo, en mä ennakkotilaa sitä uutta formulapeliä, vaikka se on ennakkotilaustarjouksessa. Mm. Niin nyt tuli sellainen, että no, ehkä mä voisinkin ennakkotilata sen. Sitten mä lueskelen Sodankylässä reissun päällä leffoja odottaessa tai nukahtamista odottaessa. Mä voin lueskella arvosteluja tai kommentteja, että no toimiiko se vai ei, ja sitten jos se ei toimi, niin mä voin palauttaa sen. Mm, kyllä. Ja sitten jos se toimii, niin sitten mä pidän sen ja kaikki on tyytyväisiä. Mutta sitten mä päätin kuitenkin, että en mä rupea vekslaamaan, mä vaan odotan. Ja se tarjous siis on 5 €, että mä olin silleen, että ei se 5 € nyt siinä kohtaa enää kaada budjettia mihinkään suuntaan. Ja sitten saattaa olla, kun tulee Steamin kesäalat, niin mä odotan niitä, että sattuisiko se menee alennukseen siinä kohtaa. Ne menee nykyisin yllättävän nopeastikin, saattaa mennä kesäaleissa. Mä en tiedä miten sä sillä sun vanhalla koneella teet optimoidut asetukset pelien kanssa, koska mä oon ostanut Steamista jotain vanhoja pelejä, tai oikeastaan eri bundleista sanon tosi vanhoja pelejä, niin mä en saa niistä niinku pelikelvollisia sillain, että mä saisin niihin
edes sen verran hyvät grafiikat, että pystyisi katsoa sitä peliä. Saisi edes mistään selvää. Okei. Ne voi olla huonoja pelejä. Tai sitten, no mähän otin siitä yhden muistikamman irti. Niin, mut... Ja sitten myöskin mä otin siitä sen SSD-levyn irti. Joo, mut silti. Täytyy tulla katsoa joku kerta, koska kyllä mä osain sillä uudetkin pelit pyörii ihan kohtuullisesti. Okei. Okay. Mitä pelejä sä oot kokeillut? En mä muista, se oli joku... No, se ei ollut mikään iso nimi. Se oli joku Neverhör-peli. Okei. Mut siinä oli kyllä hirveästi yritetty tehdä kaikkia tota, niinku, hienouksia, kaikkia tota, niinku, just näitä pikkulisiä, joita oli näissä uusissa Half-Lifeissa. Niinku tässä just tätä, että vähän sumenee, jos sä juokset ja tämmösiä juttuja. Ja se oli tota noin hauska, kun monillehan on niinku tää PC:n grafiikka-asetusten optimointi on niin kuin, se on riesa. Mulla oli työkaveri tuolla, kun olin vielä töissä, niin se oli niin kuin, se tykkäsi siitä optimaalisten asetusten etsimisessä niin paljon, että sanoi, että siinä vaiheessa, kun se löytää ne optimaaliset asetukset, niin ei sitä enää niin kauheasti kiinnosta palata sitä peliä. Sanoi, että se niin kuin, Assassin's Creed Black Flagia se optimoi kauhean kauan, ja sitten se oli niin kuin, kun se oli löysi hyvät asetukset, niin se oli silleen, että ei se jaksa sitä peliä. Fallout on tullut jo ennakkotilattavaksi. Steam. Kai se on tullut ennakkotilattavaksi. Kaikki tulee ennakkotilattavaksi. Onko se hinta? 60. No niin. Liikaa. Mutta siis en mä oo siitä edes kiinnostunut. Niin. Mutta mitä tulee ennakkotilattavuuteen? Ennakkotilattavaksi tuli verkkokauppa.comiin. Hinta on 999,99 €, minkä mä oon ymmärtänyt, että se tarkoittaa sitä, että me ei tiedetä, mitä tää tulee maksamaan. Se on aina niin ollut siis. Niin me laitetaan se näin. Guitar Hero Live. Hetkinen. Tell me. Siis Guitar Hero on tulossa takaisin. Okei. Okay. Uudet ohjaimet, uudet pelit, ja ne koittaa tehdä siitä sellaisia, että ne ei niin kuin saturoisi sitä systeemiä, kaataisi sitä omaa mahdottomuutensa sillä, että tulee vaan ihan helvetisti joka vuosi tavaraa, vaan että ne tekisi sillä, että jo, tähän voi ostaa biisejä ja tätä voi laajentaa sitä kautta, mutta me ei niin kuin tuoda täysin tästä peliä ihan koko ajan. Ja se uusi ohjeen tulee olla sellainen, että siinä on vain 3 nappi. Rinnakkaista nappia, mutta ne on 2 rivissä, että niitä on yhteensä 6. Okei. Okay. Ja täytyy sanoa, että mä olen, vaikka mä oon, musta ehkä on se käsitykseen, että mä oon tosi hifisti pelaaja, kun mä oon ostanut tällaisen hienon rattiohjaimen, ja kaiken mun niin kuin syyllinen pelauspahe on se, että mä edelleen pelaan Guitar Hero-pelejä. Se on ainoa syy, minkä takia mulla on toi Xbox 360 tuolla vielä piuloissakin. Sulla on vinopilo niitä. Häh? Sulla on vinopilo niitä Guitar Hero-pelejä. On, mulla on ne melkein kaikki. Ja mulla on 2 ohjainta. Niitä ohjaimia on nykyään aika vaikea löytää. Niin mä oon Castorestakin mä oon ostanut aina, kun mä oon löytänyt. Ja sit katsonut, että toimiiks tää. Aina ne ei kyllä toimi kauhean hyvin. Mutta niin, mä oon ihan innokas. Siis Guitar Hero on mulle, koska mä osaan oikeastikin soittaa, siis en mitenkään ammattitasoisesti kitaraa, mutta mä osaan soittaa kitaraa ja mä osaan soittaa monia muita soittimia. Niin se on semmonen, että silloin kun musta tuntuu, että mä haluaisin tehdä jotain vähän niin kuin soittamista, mutta mä en jaksa keskittyä soittamaan oikeesti, niin se on semmonen hauska. Mä löysin sen pelin, mistä mä puhuin. Joo. Necrovision. Okei. Okay. Joo. Kato, tässä on hirveet tämmöset sumennukset. Aa, no noin vielä. Ne pitää. Joo, mutta kun, jos mä laitan, niin mut kun siis, mä voisin laittaa ne kaikki pois. Mm. Ja saada vähän skarppimmaksi sitä kuvaa. Mut ei. No sitä täytyy katsoa. Joskus kun sä et ole ollut PC-pelaaja, niin sä et ehkä tiedä, mitkä on varmasti ne tehokkaimmat napit. Joo, en varmasti. Mut sä oot kattonut kännykkää enemmän kuin tätä peliä, mikä on siis ihan fine. Mut ei kun hitsi, nyt tulee katuvalot. on tullut pimeätä. Niin silloin viimeksi, kun tätä pelattiin, mä aina demosin sulle, kun mä en tykkää yhtään ajaa tässä pimeässä. Ja. Niin mä oon aina speksannut ihan kauheasti
tai käyttänyt kauheasti rahaa siihen. Niin, mulla on ihan törkeät pitkät. Nyt mulla on... Mä kun on pelannut tätä niin paljon viime aikoina, kun on tää uusi ohjain, ja on kivaa ja on hauska kuunnella podcastia samalla, niin tota... Mulla on niin kuin Uber pitkät valot, Judeemi. No niin, kohta mennään taas pimeille alueelle, niin... Niin voit näyttää sitten nimmoiset valot. Sitä mä pysähdynkin lepäämään, niin nää katsojat näkee maisemia. Mutta hei, pieni puolustus puhelimeen, se on ollut kumminkin peliaiheista. Joo, joo, siis se on siis täysin, totta kai se liittyy tähän ohjelmaan, että ei siinä... Tämä ei ollut todellakaan... Kyllä mä tiedän, että se ei ollut. Se ei ollut kritiikki. Mutta itse asiassa nyt kun sä oot räplännyt sitä puhelinta, mä katson meidän palautteita. No kun se loppui siinä ihan alussa siihen, kun mä en tiennyt... kun meillä on kumminkin monta jaksoa. Ollaanko mihinkään kaikki, me ollaan käsitelty? En mä tiedä, sun täytyy lukea niitä vaan alusta asti, niin sen me ehkä muistetaan, että ei toi on käsitelty. Mm. Tässä voi siis myöskin levätä silleen, että sitten voidaan skipata yö. You are getting some rest. Näin. Mä katson... Sitten on taas valo. 2 kuukautta vanha jakso. Commander Keen. Kato vaan vanhempaakin. Ai vielä? Joo. Totta. No mä en usko, että... Mut näihin tulee muuten nyt tosi hyvät ja optimoidut ja harjoitellut vastaukset, koska me ollaan vastattu näihin kaikki jo kerran. Hetkinen. Nyt tuo. Ja se muuten tästä lähtien se sun tabletti mukaan. Joo, eikä kun mä... Siis kun mulla oli tää mobiiliaplikaatio, niin mä en tiennyt aluksi miten tästä löydetään nää kommentit. Mut mä löysin ne. No niin. Mut mä mietin, että ollaanko me luettu nää. No lue. Niin. Ollaanko me käsitelty jo tota Wolfensteinia? En mä muista kyllä. Lue, mikä se kysymys on, niin sitten mä ehkä muistan. Tai siis mikä se kommentti on. Proffan puolustukseksi pitää sen verran sanoa, että Pii pelasi helpommalla vaikeusasteella, mutta pidin siitä, että ohjelmassa kerrottiin pelin taustoista mielenkiintoista kuunneltavaa. Joo, me itse asiassa taidettiin aloittaa tästä, joten tämä on hyvä paikka aloittaa. Joo. Sanoi Joonas Huhto. Se on se oli tosi, mä tajusin itsekin sen siinä vaiheessa, kun mä tarkistin sitä sitä nauhoitusta, että menikö se ihan hyvin. Ja siinähän oli teknisiä ongelmia, niin mun täytyykin kuunnella, että vähän, että missä kohtaa tapahtuu mitäkin. Ja mä en muistanut siinä, kun me tehtiin sitä, niin mä tiputin tosiaan sen vaikeustason siinä kohtaa pykälää alemmaksi kuin mitä sä pelasit. Mutta mä olin silti yllättynyt, että mä pelasin sitä niinkin hyvin, koska mä en oo siis pärjännyt sillä helpommallakaan yhtään niin hyvin aikaisemmin. Mut joo, mä olin lukenut sen kirjan siitä, niin se itse asiassa auttoi, kun mä tiesin mikä se... se oli se... Miten se tähtäysmeininki meni? Niin, tai se, että miten siinä saa siipäänsä, jos tulee osumaan, että mitä pitää välttää ja miten saa optimoitua sen. Mut joo, mä en tiennyt sitä, että mitä lähemmäksi meet, sitä tarkemmin se osuu. Mut mä kerroin sen sulle. Niin, no sä kerroit sen, mut mä en ottaa. Mut tietysti, kun se tulee uutena informaationa kesken kaiken, niin siihen voi olla hankala mukautua kesken pelaamisen. Huggle kommentoi, ihmisiltä tuppaa usein unohtumaan Catacomb 3D, joka julkaistiin jo ennen Wolfensteinia. Joo, siis IDEltä tuli itse asiassa muutamakin 3D-peli, jotka tuli ennen Wolfensteinia. Ja ne oli, oli vähän niin kuin beta-versioita siitä Wolfensteinin pelimoottorista. Ja ne oli niin kuin pikkuhiljaa kehittyä, että aluksi ei ollut tekstuureja seinissä, sitten tuli tekstuurit seinään ja muuta. Mä oon nähnyt pelikuvaa niistä edeltävistä. Aha. What's happening? Mä tiedän, että tää hyppäs työpöydälle. Mä en tiedä, mitä se vaikutti tohon... Mut eikö se nauhoita edelleen? Nauhoittaa. Mä en tiedä, mitä se nauhoitti, mutta... mutta ja mun toi... Tää ohjaus ei toimi enää oikein. Jo tää hyppäs Formula 1 asetuksiin tai mun ratti.
Okei. Okay. Mä luulen, että kaatu tää ohjaimen ajuri. Okei, okay. Kuulostaa hyvältä. Joo, mä menin myöskin neutraalille. Tää voi olla vähän paha varsinkin sen loppuparkker, ton kontin no, parkkeroksen. No, kohta se selvii. Mut joo, mä en muista, että tässä oli mitään. Siitä on kyllä 3 kuukautta melkein, kun tää video nauhoitettiin. Et mä en muista mitään, että siinä oli mitään ongelmia. Kyllä siinä on teknisiä ongelmia siis. Okei, okay. Joo, nimenomaan. Sä et huomaa niitä silloin, kun me tehdään ne. Okei, okay. Niin joo, totta. Kerroitko sä mulle edes niistä koskaan? Kyllä mä sitten jälkeen okay. Kerroin. Siis Wetsius kommentoi, että pientä korjausta Ultimate Underworldit ei ole vuoropohjaisia. Harmi, että puolet jaksosta meni hukkaan ongelmien takia. No, mä nyt sanoisin, että se jakso meni hukkaan, me vaan tiputtiin toiseen kanavaan silleen, että kannatti kuunnella jostain muualta kuin kuulokkeista. Mutta tietysti, että kuunteli kuulokkeella ja ei ollut mahdollisuutta kuunnella muuta, niin sitten se kyllä meni varmaan hukkaan. No, mä ymmärrän, koska mä en kuuntele podcastia koskaan muulla kuin kuulokkeella. Tämä onkin YouTube-video. Se on totta. Tämä on muuten tosi friikkiä. Joo, toi on nyt, kun pelaisi sillä vanhalla ratilla. Tämä on pahempi kuin pelaisi okay. sillä vanhalla ratilla. Tässä on vähemmän kulmaa tässä. Okei, okay. Se on ihan paha. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Mikä se oli siitä kommentti? No se oli just se. Eikö niin, siis Ultimate Underworldit ei olleet vuoropuoliksi. Niin, ei ollutkaan. Se oli aivopieru, väärä muistikuva. Mutta ne toimi silti sellaisella, niin kun, ne toimi ihan erityyppisellä moottorilla. Siis se Ultimate Underworldin pelimoottori oli se, mikä sai innotuksen siihen, joka ne kehitti Wolf 3D:hen sitten lopulta. Mutta se ei kuitenkaan ollut, se kuitenkin oli huomattavasti edistyneempi. Joo. Sitten viimeinen kommentti tähän jaksoon, The Atarilla. Asiaa. Joo. Oli tyytyväinen siihen. Me ollaan, me yritetään ainakin puhua asiaa. Sitten Commander Keen. Tämä taisi olla meidän ensimmäinen yritys siinä, että sä pelaat. Joo. Ja siis tää ei oo, mä en... Jos jollakin tulee semmonen fiilis, että mä vaan niinku kiusottelen proffaa siitä, että se ei pysty puhumaan ja pelaamaan ei, samaan on, aikaan. Sulla on niin... muutama hassu kerta enemmän niinku... Niin se oli sun itsesikin kokemus, että joo, tää on liian vaikeeta. Mä puhun jo siitä ennen kuin me aloitettiin nauhoituksia ensimmäistä kertaa, että tuleekohan tästä mitään. Joo, mutta... Mut ei tullut. Mutta mä ajattelin, että kokeillaan nyt kuitenkin, koska tässä tulee ehkä vähän epätasapainoinen kuva, jos mä aina pelaan. Ja se, mutta siis mä oon tosiaan tehnyt kohta 9,5 vuotta podcastia ja mä yleensä pelaan jotain samalla. Mut yksi peli, joku idea mulle tuli, että jotain peliä mä haluaisin pelata, jota mä haluaisin pelata. Mutta ihan muista syistä kuin, että mä voisin puhua jotain järkevää sisältöä siihen, on toi Amnesia. Okei. Okay. Mä en oo koskaan sitä pelannut, koska ei mulla... En mäkään. Etkö? En, mulla on se. No sä heitit esim. Mulle sen kokin tai jonkun bundlesta. Ai jaa, okei. Okay. Joo, sulla oli se DRM vapaana. Okei. Okay. Se on varmaan joo. Kokista saa. Mä luulen, että se on tullut Humble bundlesta. Joo. Niin, otat. Koska siellä tulee joskus päällekkäisiä. Joo. Sä heitit sen mulle ja sanoit pelaa. Mut en oo pelannut, en oo uskaltanut. Just sen mut takia. Mut tässä on silleen, että mä oon nähnyt siitä pelin sisäistä kuvaa. Ja siinä on se, että ensinnäkään se genre ei niin vetoa muhun. Ja siksi toisekseen siinä on semmonen field of view, että mulla tulee huono olo jo silloin, kun mä katson sitä kännykän näytöltä, niin saati sitten, jos mä katsoisin okay. sitä tältä 32-tuumaiselta. Joo. Eikä se auta yhtään, että sä katot vierestä. Joo, ei. Joo. Päinvastoin se on niinku pahempi. Okei. Okay. No voidaan unohtaa se sitten. Mä vaan ajattelin, että siinä olisi voinut olla aika hauskaa, kun mä koitan puhua jostain ihan järkevästä asiasta ja saan paskahalvauksia, kun siellä tapahtuu jotain ruudulla. Niin... Joo, no se siitä. Mutta... Life is Strangers on julkaistu vasta yksi episodi ja huhtikuussa muistaakseni tulee kakkososa. Ikävän pitkät tauot episodien välissä.
Joo, varsinkin nyt meillä ollut, mutta nyt mä oon työtön. Tää on huomattavasti tulee olemaan helpompaa, jos me saadaan vähän konseptia kasaan, niin yksi mikä oli, niin niitä ei ollut enää kauhean kiva tehdä, kun ties tekevänsä huonoa sisältöä. Mut joo, Life is Strangeista on musta se on nyt tähän mennessä siinä on tainnut tulla jo toka. En oo ihan varma, en oo seurannut sitä, mutta se vaikuttaa kiinnostavalta. Seuraava. Okei. Se oikeastaan jatkuu vielä, mä luin vaan ton osan. Lyhyesti kerrottuna peli seuraa valokuvaopiskelijaa. Niin sen takia tää kuulosti kiinnostavalta, koska mä muistin tän kuvauksen. Okei. Valokuvausopiskelija Maxine Max Caulfieldia. Max huomaa pystyvänsä kelaamaan aikaa taaksepäin vessareissun aikana, vaikka Life is Strangea voisi helposti vertailla Telltale-tuotoksien kanssa. Eroavaisuuksia on merkittävästi. Telltales-pelien hahmokartio ovat suppeaa ja nopeasti on nopeasti vaihtuvaa sorttia ja ja se jatkuu samalla mitalla vielä voi paskata. Tää on tolkuttoman pitkä. Voinko loppua sitä? Minä arvostan pitkiä ja perusteellisia palautteita. Ja minä en, kun mulla on niin hirveän huono sisälukutaito, että se on varmasti erittäin hyvää podcast-sisältöä. Tää onneksi meillä on video. Tää on YouTube-video, täällä ei ole mitään standardeja. Joo. Sekä olla vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa ja tehdä valintoja keskusteluiden aikana. Valintaa pohtiessa ei ole aikajana. Ne olisivatkin tämän kaltaisen pelin kohdalla turhia. Tällä toiminnalla on seurauksia. Vaikutuksen voimaa voi sarjan tässä vaiheessa vain pohtia. Don't Nod on luvannut panostaa kauas kantoisiin seuraamuksiin sekä perhosvaikutukseen, jossa vähäpätöinen teko voi aiheuttaa jotain merkittävää. Realismia koetellaan käsikirjoituksen osalta. Kampuksen hahmot ovat todella stereotyyppisiä. Nörttikiusaaja, se musta, hyvännäköinen, mutta ylimielinen tyttö. Natsivartija sekä friikki talonmies. Dialogi tuntuu välillä siltä, että joukko keski-ikäisiä miehiä olisi yrittänyt purkaa teinien salaista puhekoodia. Se on kliseistä ja kiusallista, eikä Kickstarter ja ysäriviittauksien heittäminen jatkuvasti mukaan ole paras tapa osoittaa, että pelin tapahtumat ovat nykypäivää. Ja pelikokemus riippuu todella paljon siitä, kuinka paljon pelaaja viettää aikaa maailmassa. Juoksuna kesto on noin 40 minuuttia, mutta itselläni meni yli 2 tuntia. By the way, plus B. Anttonen voisin lahjoittaa yksosan Steamin kautta, sekä sehän on vain 5 euroa. Joo, meille kannattaa lahjoittaa paljon pelejä. No, saa lahjoittaa pelejä. Mulla on wishlistassakin muutama peli, jos joku haluaa ostaa mulle Steamista peli. Mä oon siellä... Mun täytyy vaihtaa mun toi Steam-tunnus. Steam-nikki on joku ties kuinka kaukaa. Mä voisin vaihtaa sellaisen, että siitä saa jotain tolkkuakin, ja jonka voi muistaa. Mut joo, siis mielellään kokeilisin. En mä tiedä, onko se semmonen peli, mistä kannattaa tehdä videota, mutta toki voidaan pelata ja kommentoida ja arvostella. Ja muutenkin, jos haluaa jonkun pelin, jota käsitellään tai pelataan, niin kannattaa... Niin kommentoikaa. Niin kommentoikaa. Ja voi myöskin... Kaikkein varmin tapa on se, että lahjoittaa sen pelin meille. Joo, mutta ja siis se voi olla joku siis... Niin, mutta luulin, se saattaa olla jommankumman tilillä jo. Niin, tietysti jo kannattaa kysyä ensin tai mennä katsoa Steam-tilin. Mutta tosiaan, jos se lahjoittaa, niin sitä ainakin ei kehtaa olla pelaamatta sitä. Tässä vaikka olisi kuinka A, paska peli, tai todennäköisemmin B, paska pelaamaan sitä. Ja mullakin on Steamin tilillä tällä hetkellä 138 peliä, mutta niistä... Mulla on reilusti yli 300, ellei jo lähemmäs 400. Okay. Mä oon huomannut, että nyt musta on tullut tosi nihkeä Steam. Ei kun noiden Humble Bundleen ostaja, koska mä oon silleen, että mä en kaipaa enää yhtään tauhkaa mun. Ja sitten, miten tää pitäisi sanoa, pitkäaikainen katselijamme vai kuuntelijamme? Ihan sama. Ihan sama.
Mutta joka tapauksessa Atarilla, olisiko seuraava valinta vähän tuntemattomampi? Lyhyt ja ytimekäs, samoin kuin edellisessä jaksossa. Ensimmäinen seuraava valinta oli Half-Life, joo ei ollut. Ja... mutta siis tämä liittyy tähän Commander Keeniin. Niin mikäs meillä oli siitä seuraava? Donkey Kong Country 2. Joo, se ei ollut tunnu. Sitten me palataan Half-Life, nyt me palataan Euro Truck Simulatoriin, jota me ollaan pelattu jo useamman kerran. Ehkä seuraavaksi. Ehkä seuraavaksi. Joo. Ehkä vois hyvä katsoa ne kommentit ennen kuin tehdään seuraava jakso. Se on myös yksi ihan varten otettava vaihtoehto. Nyt tulee tämä jännittävä taskuperuutus Kontin kanssa, jossa mä oon ollut ihan kohtuu hyvä, mutta täytyy sanoa, että tää on aika HC vaikeustason lisäys, tää, kun nämä ajurit kaatu. Ja tää oli eka kerta, kun tän ohjaimen ajuri on kaatunut. Ja mut se voi johtua tästä uudesta ratista. Ei, kun siis nimenomaan se ratin ohjaimet on kaatunut. Mutta se voi johtua tästä nauhoitustilanteesta. Mutta eihän sulla myöskään toi ratti ole hirveän kauan ollut. Ei niin, ai, mutta mä oon siis pelannut tätä varmaan 40 tuntia. Tän ratin aikana. Tän ratin aikana, okay. Niin. Eikä toki, onko sulla kaatunut ton edellisen ratin aikana ollenkaan? Se härin tuskin toimi ne ajurit. Okei. Okay. Haluatko joku ostaa sen? Hyvä ratti, hyvä ratti. Ei, on se ihan hyvä ratti. Niissä ajureiden käyttöönotossa oli vähän painimista. Mä haluan lukea nämä seuraavat kommentit. Kommentoija on Pi Anttonen ja kommentti on seuraavanlainen. Älä nyt, meillä on omia kommentteja. No, luen nyt sitten. Siinä se kommentti oli. Aha, okei. Okay. Täällä on sun kommentti, joka on tyhjä. Joo, kato, se on se Google Plus on automaattinen jako. Se tulee joka jakso. Niin, mutta siis täällä on sun jaksokommentti. Hua, ja joo. Sitten sen lisäksi vielä tyhjä kommentti. Niin, toi on just se. Okay. Se on kuvausteksti Google Plus. Mut hei, kato. Sä hei, teit kato. Woohoo! No siihen loppui meidän jakso. No ei vielä. Ei, mut siis nää. No mut sehän on loistava. Käytettävä. Tai meidän kommentoitu. Tää damage penalty, mikä nyt tuli, se tuli siitä ihan loppuvaiheessa, kun mä käännyin liian voimakkaasti siinä yhdessä risteyksessä ja mä kaadoin mun peräkärryllä liikennemerkin. Siitä syytän ihan pokkana tätä rattijuttua, koska siinä oli niin paljon huonompi toi. Mutta sehän meni oikein hyvin. Se oli kuitenkin good work. Ja näitte matkan Skandinaaviasta Itä-Euroopan läpi. Ja me puhuimme peleistä. Ja itse asiassa minusta tämmöistä tuli huomattavasti parempi jakso kuin meidän 5 edellistä. No joo, oikeastaan olen aivan samaa mieltä. Ja sivukommenttina voisit tehdä näistä jaksoista soittolista.